Tervetuloa peleille. Kuka olet ja mistä tulet? Minä oon Haaparannan Helena. Tulen Helsingistä. Kerro vähän sun musiikkitaustat. Minkälainen sun historia musiikin parissa on? Laaja ja moninkirjava. Minä oon musiikin tekijä ja tuottaja ja pientä artistiuraakin rakentelen, mutta pääasiassa on coachannut muita, johtanut paria kuoroa, pieninä palasina laulajan leipä muolimalla. Täydellisesti. Musta tuntuu, että sä oot tullut ihan oikeaan paikkaan. Tää oli mielettömän vaikuttava veto. Onko tää sun lempimusaa? Tää on yksi pieni sarake mun lempimusiikkeja. Siis mä tykkään kauniista ja soljuvista ja menevistä kappaleista genrerajoja aattelematta oikeastaan. Musta tää on hauska tontturalli. Tää on mukava vetää. Joo, ja siis tää oli nyt mun mielestä aika oppikirja, esimerkki nyt meidän uudelle coachille siitä, että mitä tää voi olla, että miten voi yllättyä, että toinen tulee laulaa korkkareissa ja Kotelomäkossa tollasen biisi. Sä saat tässä Suomen suurimman platformin sille, että pääset tekemään hulluja juttuja. Ja mä ottaisin sut todella mielelläni mun joukkueeseen kärkihyökkääjäksi ja tehtäisiin jotain ihan crazy. Sä tulet olemaan yksi tämän kauden vaikuttavimpia ja toivottavasti teet sen mun tiimissä. Kiitos. Kiitos. Kiitos, Helena. Vitsi, sä oot uskomaton. Sä oot kyllä hyvä ja sä tiedät sen myös itse. Jos sä haluut oikeasti säästää aikaa, niin mun tiimissä on helppo tehdä tuu mun joukkueeseen, niin tehdään todella päräyttävä kausi. Kiitos. Moikka. Hei, ihanaa kun sä oot täällä, kun sä oot juuri siellä, missä pitää. Ja mä haluan tutustua suhun ja tietää enemmän siitä, kuka sä oot. Ja vähän ehkä puskee niin kuin siihen suuntaan, että mikä se näistä kaikista sarakkeista on se sun ominaisin ja tavallaan se, missä se sun ominaisin sielu pääsee valloilleen. Koska se on ihan päivänselvää meille kaikille, että sä oot todella taitava laulaja. Kun mä käännyin, mä oon sit oikein, sä oot vielä niinku ihan eläin tossa lavalla, mikä ei todellakaan itsestäänselvyys. Se on todella vaikuttavaa. Kiitos. Ja mä samastun sellaiseen lava-esiintymiseen tosi paljon, että antaa vaan tavallaan sen kaiken tulla. Ja Mä oon nähnyt sut livenä. Kyllä sä. meillä on tulevaisuus. Tuu mun tiimi. Kiitos Sanni. Aikamoisia kosiskeluja. Kovat on panokset, Jenni, anna Niin tulla. on, no Sanni tuossa puhuu. No ensinnäkin hei Helena. Hei Jenni. Siis täytyy... Ja tervetuloa. No hei, kiitos ja tervetuloa. Siis sun äänenkäyttö on aivan uskomatonta. Noi jutut, mitä sä teit lavalla just, niin ne on teknisesti hitohaastavia. Ihmisillä lähtee yleensä ääni, kun ne rupeaa karjuu. Sä oot loistava, sä oot inspiroiva. Ja mulla on tarjota sulle seikkailu, mistä mä en itekään tiedä vielä mitään, mutta mä lupaan, että siitä tulee intensiivinen ja mä annan kaikkeni sille, että mä voin auttaa sua. Kyllä jengi, Vartiainen voi sitä parhaiten tarjota, mutta sydän puhukoon ja kuka tuntuu oikealta nyt, koska minulla varmaan eniten kuitenkin annettavaa sulle, niin sä voit fiilistele, mikä tuntuu nyt hyvältä. Kiitos Jenni. Kenen coachin kanssa sä tulet kulkea sun Voice of Finland matka? Mun on nyt seurattava mun intuitiota. Ja mä lähden Jennin matkaan. Helena oli aivan käsittämätön tyyppi. Mä olin niinku silleen puulla päähän lyöty, että millaista niinku äänenkäyttöä hänellä on. Helena!